سلام، من مهدی هم تایمین اول مهدی تلایت کلاو پیس کلن کلا و جنای کویس لوکیو سا تیاد که اتن وای که پوها سو ما کامران ادسا کوی تنکین اولی تن پارانی من نه اکا کرتا کولین واموکس استا کابریل تنین نوین کاکس ووتا سیتن هن اولی ایهان اوز واموس لینن یهوین تو تو وینن پالولون هن سانوی موله eta saisin apua ja tukea vaikeissa asioissa sekä arjessa. Silloin oli oikein vaikea ymmärtää, miten asiat sujuvat Suomessa. Paperit, hakemukset, viralliset asiat, opiskelumahdollisuudet, melkein kaikki. Oikeasti, en tiennyt mitä pitäisi tehdä, mutta asiat ovat selvinneet hitaasti ja hyvin. Minä sain opiskelupaikan, oman asunnon ja kavereita ryhmän toimintojen kautta. Täytyy sanoa vielä, jotkut asiat ovat haasteellista käsitellä, mutta sanoisin, että olen itsenäisempi, ensi vuonna valmistun koulustani. Onneksi nyt minulla on ideoita ja tavoitteita, mitä haluaisin toteutua tulevaisuudessa. Kiitoksia Suomelle mahdollisuudesta ja erikoiset kiitokset Vamokselle tuesta. Tashakkor.